Tämä on Veera kello 15. Tuli muistuttamaan, mikä aika on, että nyt on Veeran ruoka-aika. Mitä asiaa? Mitä asiaa? Mitä asiaa? Mennäänkö ostaa ruokaa? Mennään. Odota. Mitä asiaa? Mitä? Otetaanko ruokaa? Tästä. Onko tää hyvä onko? Onko tää hyvä onko? Onko hyvä onko? Joo, odota siinä, istu siinä, odota. No niin. Nyt on valmis. Otan vielä vähän. Vielä tovers. No niin. Istu. Ja paska, nälkä. Päivän paras hetki.